¡Eso, Cruz! ¡Olé! ¡Eso! ¡Qué tal! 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 I tensi! Noi! Yes, noi! Yes. Noi! Yes, noi! Quale li senti? Come? Ti quanto è prossimo? Max vai secca, valmina! Noi, vai! Potti se! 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 Sinne ei pakko mennä, jos sä voit tehdä sinut noin! Ja Blumi! Noin! Yes. Ei oo pakko mennä itse! Sä voit muista vaan tarkkoa! Hei! Laittavaa! Laittavaa! Lähtee mutaan! Pisteen takana! Uudestaan! Yhdessä Blumi! Sinne päin. Siinä piti oikeesti keskittyä säästää niinku voimia. Siinä oli se vaikein, kun tiedät, vastustaja sai pisteet. Joo. Niin siinä rupeaa tulla semmonen ärsytys, että perkele pitää pistää takaisin. Se vaan täytyy pitää se pää kylmä. Hyvällä! Rauhas! Hyvä on, rauhas.
Älä käännä selkää. Hyvä Ella! Keskity! Älä ota pakki, älä pakita. Rauhas! Rauhas, rauhas, keskity. Pistä vaan! Tasatilanne. Keskity. Rauha, rauha. Tasa on. Kaksi peräs, keskity. Älä pistä koko ajan, kun kunnon rauhas. Hyvä on. Minuutti mennyt. Nyt tulee. Keskityöllä. No kun se meinaa menee tässä maltin, niin sit lähtee kädet lentämään ja sit tulee vaan ruiskittua. Sit menee, tulee paha olo, kun tosi. Hyvä on Ella. Joo, se on. Hyvä Ella. Keskity, keskity! Älä mene yli! Menikö se yli? Näpä jälkeen osin. Joo. Siitä oli sen, se on Suomen suurin prisma, niin se sanoi, että itse asiassa että eihän tarvitse palkata sen, tai niinku henkilöstö on alle 10 enemmän kuin siellä olisi muuta. Kato, se on niin saatanan iso, että siellä hullitetaan, kato, tai se on reikki. 47 yritetään, kato, lappaamaan kamaa sinne. Rikat ei voi, kato, se on niin iso. Että sitten olisi niin, että kaikki rikat ei voi ottaa päivän aikana, vaan ne tulee ympäri vuorokauden sinne, että siellä liittää lastauspaikkaa, mistä ne lastaa sitä kamaa sisään. Että heille se ei käytännössä maksa juuri mitään. Mutta se on se ihan järjettävä. Mä en käy koskaan siellä. Vaikka se on niinku salilta. Ikea on toi. Se on salilta, siis toi on salilta meille kotimatkalla. Mä en käy koskaan sieltä. Se on koskaan maitopurki, niin se kestää puoli tuntia. Mä menin, meillä joka vuosi sinne paras urheilija. Se meni ihan siellä näitä. Noita, viime vuonna noita pohjuksia. Mä menin paperiosasta, se paperiosasta niin mä en tiedä ennen varmaan. Sitten mä kävelin siellä ruokaisesti, koko sen vituun hallin läpi. Sitten mä menin, tää on tämmöinen sisukuva. Onks teillä tota, noita valokuvan kehyksiä, tai sellaisia isompi julista? Joo, tuolla on sellainen hylly. Se oli vaan vakon levyinen hylly, tää on pelkästään. Se yöhommahan on se, että kun tarkoittaa lennon, niin maa helppi. Ja siinä on se, että se ei edes mitenkään erityisen lähellä lentokenttä, niin lentokenttä on vaikea. Lennon tulee yöllä lennon.